Tuossa vappuajelua noiden poikien kanssa tässä pari viikkoa, ne valittaa mulle, kun mulle ei vilkuttu. Mä heiltä vuoden perään jalkaa kummin. Ei tää pysy muuten pystyssä täältä. Ja onhan tässäkin vähän kallellaan toi sylinteri, että saa ihan turhan noiden HD-poikien sitten vittuulla, että on niinku tämmönen kone. Ja paljon kiinnostaa enää noin saatana HD-poikien. Mä ajelen vappua jot yksin saada. Ei muuta kuin selkä kohti auringonlaskua sanoa.